barn och föräldrar och varmt välkomna hit till Starlight Palace. Nu har klockan blivit så pass mycket att det har blivit dags för barnshow här i Starlight Palace och den heter Peter Pan. Och ni kommer säkert känna igen många bekanta ansikten här. Peter Pan kommer vara på plats, Tingeling och den fruktade kapten Krok, så akta er. Så nu får ni sitta er på era platser och njuta av denna föreställning. Oikein hyvää päivää teille kaikki lapset sekä vanhemmat ja tervetuloa tänne Starlight Palaceen. Nyt kello on 1:15 Suomen aikaa ja se tarkoittaa sitä, että on meidän lasten shown aika. Ja tää show nimeltään Peter Pan. Ja te olette varmaan tunnistamaan monta henkilöä tässä showssa. Peter Pan on paikalla, Helina Keiju on paikalla ja myös kapteeni Koukku. Joten istukaa teidän paikallanne ja nauttikaa tästä showsta. Mutta nyt annetaan niille isot aplodit. Ge stora applåder till dem. Här kommer de. Peter Pan! Todo es lugnt. Hei pienukaiset! Oletteko te sattumoisin nähneet kadonneita poikia? De förlorade pojkarna. Kan du inte hitta dem? Självklart, det är ju förlorade! Hei, eivät he ole oikeasti kadonneet. Sinä olet ihan sekaisin. Tarkoitan, ilman Peter Pania heidän oppaanaan he ovat varmasti eksyksissä. Ja, visst. Det är Peter Pans vänner. Men var han? Etkö muista tarinaa Peter Panista? Hän lensi pois. Joku oli jättänyt ikkunan auki. Jag tror inte att han flög ut genom fönstret. Du menar någon sidventilen? Joka tapauksessa lähtiessään Peter Pan sanoi, toinen tähti oikealla ja suoraan aamuun, ja lensi maahan, jota kutsutaan mikä maaksi. Häftigt! Mellan stjärnorna hela vägen till landet ingenstans. Jag vill också dit. Tiedätkö, että moni asuu mikä maassa? Esimerkiksi Helina Keiju ja Leena. Såklart bor där många människor. Även den fruktade kapten Krok och den där konstiga killen Smee. Ja tietysti krokotiili, joka söi kapteeni Koukun käden. Krokodil! Jag är inte säker att jag vill dit om där finns såna farliga figurer. No, istutaan sitten mukavasti tähän ja katsotaan mitä tapahtuu. Menar du att vi kan se vad som händer i landet ingenstans här från skeppet? Kyllä! Tämä on nimittäin aivan erityinen laiva. Pieni hippu Helinan Keijupölyä tippui laivan kannelle.